matka Epiksille 2024, mitkä ne lienee onkaan, on alkanut. Käytiin vähän saunomassa tossa ja kyllä meillä on tässä tekeytymässä ihan selkeästi kuitenkin festivaalin puugie. Kohta lähden golfkentälle tsiikailemaan, että mitä sieltä löytyy. Nostalgia fiiliksissä täällä. Juurikin tätä väylää fiilistelen. Tämän jälkeen löytyi sitten uusi areena tuolta ensimmäistä kertaa, niin se oli aika vaikuttavaa. Tossahan sitä oli yleisöä tuon ihme hässäkän päällä. Joo, kun ei mahtunut muualle. Tarkastaa nyt, että olisiko tuolla leirintäalueella jonkunnäköistä elämää jossain. Veikkaat, siellä on 5 ihmistä. Siellä istu Putinen ja monet muut. Ja Elsis Loa vetäs tuolla kyllä niin väkevän keika, että uppista keikka. Onhan tää vähän kyllä, että jo tällä iällä ja vuoden jälkeen joutuu nostalgisoimaan. Onneksi toivoa horisontissa. Epikset 25 on vahvasti tekeytymässä. Ja mulla on ainakin helvetin kova luotto siihen, että siitä tulee todellinen helmifestivaalien historiassa. Emme kuule vastakaikua. Ehkä täällä ei todellakaan ole ketään. Ollaan matkalla Nobelinerille. Se taisi olla viime vuonna ainut lava, jossa aikataulut piti ja artistit sai nauttia sen suomasta turvasta. Koin muuten myös tässä Nobelinerin nurkilla ihastuttavan hetken auringossa ystävien kanssa. Ja se piirtyi kyllä mieleen, että mikä tää on, tää kaipuu romantisoidaan. No, ehkä se on motivaatiota tulevaa. Sateessa ei välttämättä porukkaa ollut paljon paskaakaan, mutta musa oli niin vitu hyvä, että ihan vitu sama. Löydettiin ensimmäinen episläinen. Ajateltiin, että se on todennäköisesti poliisi, mutta käydään nyt tarkastamaan tilanne. Ja täällä on ehkä muitakin randomeita. Jes, siellä on teltta pystyssä. Loistavaa. Vittu, täällä on mohikaana ja aivan ihanaa. Täällä mitään ohjelmaa. Siis karaokea korkeintaan. Jes, ihanaa, kun täältä löytyy porukkaa. Perustettiin eilen oma lavakin tonne. Joo, joo, jee. Täällä saippua kuplaa, siis ekspressalla. Tuo leiri. Miten te löysitte tänne? Täällä on vaan hortoisiin. Moi, Juho. Moi, Ilmari. Juho. Terve, Juho. Mä oon Juha. Moi, Juha. Hoho. Täällä on leiri ja liuta. Kiitos, kiitos. No niin, epikset on löytynyt. Täällä oli random hippejä lahesta heilomassa. Aivan loistavaa. Oliks tää se tulipaikka? Tää oli se, missä me eilen järjestettiin keikka. Kun tätä tapahtumaa peruttiin, niin Juho ehti yhden päivän niittää tuolla. Niin mä olen käydä vielä sen niitetun pellon läpi. Aa, me itse asiassa tavattiin varmaan eilen. Joo, joo, joo. Se kertoo niitä yleensä jotain tosta. Ei täällä oo niin. Kylkeä vasten aamukasta. Harpisti alkoi jännittää. Mä en parhaat syykkää kyllä. Oi, oi, oi. Minkälainen. Tästä mulla
Hygieniaa! Ei oo pakko lähteä mihinkään! Onks siellä joku pikku hyvä yhtiö vai?